No niin, tuli otettua no just hetki sitten tuosta noin vanhoista sivulaukkuraudoista noin kapan kiinnikkeet pois. Pitää ottaa nämä muovinipsut vielä, ne lähtee ihan tällä suuremmalla repäsemällä. Ton sain tosiaan paukutettua suoraksi. Tän näköinen se on tältä sisätakapuolelta. Tämä tuli ihan yllättävän hyvä. Tuossa on toi toinen. Tollatteet. Veikkaan, että siinä ehkä joutuu vähän muuttaa noiden kiinnikkeiden paikkaa, mutta sen näkee sitten, mitenkä homma hoidetaan.